Oikein hyvää sunnuntaita ja tervetuloa pitkästä aikaa Hintabingon pariin. Tätä ollaan selkeästi kommenteissa toivottu ja tää me nyt teille toteutetaan. Meillä on meidän vakio vieras. Tuttu ja turvallinen. Niko! Fucking mother Saarinen! Vamos! Vamos! Hintabingon tarkoitus on siis se, että meidän tuottaja Jaakko on keksinyt, tai itse asiassa laittanut teidän valitsemia esineitä, asioita, matkoja, sitä sun tätä, joilla on jonkinnäköinen hinta. Meidän tehtävä on arvata, mitä kyseinen tuote, asia tai mikäli maksaa, joka tulee tohon näytölle. Sä oot ollut aika hyvä tässä aikaisemmin. No mä oon niitä Westendin poikia. Mut tosiaan siis tässähän ei oo oikeesti mitään merkitystä sillä, miten sä tiedät oikeesti mitään hintoja. Vaan tänne tulee absurdeja tuotteita, esineitä, matkoja, mitä tahansa. Lähetään ensimmäisen tuotteen pari. Trip Trap lapsituoli. Just. Mitä lapsi istuu tossa? Kyllä mulla on ollut tommonen. Ja siis kun mä oon nähnyt kyllä tommosen, mutta mitä helvetissä tossa istutaan? Ei, mun lapsuudessa on ollut semmonen vitun muovinen. Joo. Tiedätkö Stockmannilta? Stock on varmaan toi brändi, niin se on, onko se premium lapsille? Yleisesti ihan kaikki tämmöset niinku lapsille tarkoitetut vehkeet ja esimerkiksi ne rattaat, niin ne on ihan helvetin kalliita. Rattaat on muuten tosi kalliita. Ne maksaa joku 300, ne on ihan 500 kalliita. Mutta mä vastaan tähän, että 95 euroa. Aika halpa. Siis miten mä lähdin niin kuin näin isosti? 269. No hei, mutta me ollaan lähellä. 260. Rauha tuolista. 260 hei. Tuolista. On se enemmän kuin 95. No ihan varmasti. Ehkä se on. Niko ja Joona on molemmat tosi lähellä. Oho. Kumpi on lähempää? Yes! Vamos! Mä olen lähempänä. Ei oo. Aika hyvä startti hei. 240 jostain saatanan syöttötuolista. Mä olin itseasiassa just äsken aluksi kysymässä, että Niko, onko sä hyvä niinku arvioimaan asioita ja näin. Ja nyt tuli itseasiassa vastaus siihen. Mutta en Kato, mä ikinä katon hintaa, ei mun tarvi katsoa. No, podcasti kulkee jo näin. Ei tarvi muuta kuin äänittää ja sit mennä kauppaan. Tiedätkö, kuka toi on? En. Tiedän. Enhän tiedä, ketä on Tom Brady. Se on joku amerikkalaisia jalkapalloilija. Oikein. Siis eikö oikeesti tiedä? En. Mut se on. Joo, Tom Brady on siis maailman toiseksi eniten sormuksia saanut urheilija, mutta maailman eniten sormuksia saanut amerikkalaisessa jalkapallossa. Olisikohan siellä 6 vai 7, joku tällainen määrä, niitä on aika paljon. Mut yksi tunnetuimpi urheilija on Jenkeis. Hei, nyt sä vittu rauhoitut. Saiks sä orgasmin äsken? Se alko selittää. Niin alko ihan innoissa. Et sä voi tommosta kuvaa laittaa, kun tää tyyli vittu on stalkannut tätä. Mä en tiedä tosta lajista mitään. En minäkään. Jalkapallossa mä tiedän vähän, missä hinnoissa mennään. Mut mä en tiedä yhtään, missä hinnoissa menee jenkkifutikses. I don't know, mä heitän, että vuosiliksi 25 miljoonaa. No mä sanon 30 miljoonaa. Oh my god, mä oon sit vetänyt ihan överit. Mä ajattelin, että jos se on nyt maailman tunnetuin, niin 125 miljoonaa. Noi, kato lähempänä taas. Oh. Helvettiä, sun puheen jälkeen mä ajattelin, että on maailman rikkain ihminen. Tähän veti ihan överikierrokset. No niin, mun nyt tulee mun kysymys. On pakko tulla joku, tiedätkö sä, lannetildon hinta. Hyvä, että sanoit ton, Niko, koska seuraava kysymys on. Niko on selkeästi ollut yhteyksissä. Niin, te olette jutellut näistä jutuista. Tää on skämmi. Mulla on himas toi. Siis toihan on penispumppu vai? Joo, toi on tosi vekkuli. Mä veikkaan, että 69,90 €. Oh shit, okei, okay, my god. Mä oon vähän pihalla ehkä nyt näistä taas. 19,90 €. Parikympin K-market. No, mä etin 87 €. Siis just te mietitte, että mitä se Satisfyeri maksoi 26 €. Dildok joku 70, semmonen kunnon vehjä. Riippuu varmaan dildosta. Totta kai niitä saa varmaan halvemmalla. Niin. Mut jos ei niinku oo Niko, ettei rahaa väliin, niin ethän sä nyt osta sitä halvinta muovilelua. Sä oot taas sat. Mitä? Mä sanoin, että toi on eBay-pumppu. Toi on suoraan Alibabasta niin jostain on. Kiinasta. Se, että te olitte väärässä, ei tarkoita, että hinta on väärin. Eli jos ton niin kun nyt joku siellä laittaa niin kun kulliinsa, niin mä sanon, että taudin saa. Joo, niin toi on käytetty. Toi on käytetty, todennäköisesti. Bolt Arena. Tiedätkö, missä toi on? Onko toi Helsingissä? Oh, yes, sir. Ai on! On. Toihan on rakennettu siis ajat sitten. Mä noin parikymppiä. Mä sanon 14,2 miljoonaa. Okei, okay. 10 miljoonaa. Okei. Okay. Tää menee muuten jännittää. Tää on nyt aika tälleen, että meillä on niinku käytännössä 10, 15, 20. Saanko mä ekan pisteen? Saa vieläkään. Yes! Woo! Taas! Oli aika lähellä. No olisi pitänyt jotenkin arvata, kun toi on stadissa. Kyllä, mut loppupeleissä ei oo niin kallis rakentaa stadion. Jos sä mietit, että niin jengi rakentaa omakotitaloa jonnekin Los Angelesiin, jotka maksaa 25 miljoonaa. Sä oot tavallaan rakennettu stadionilla 80-90 miljoonaa halvemmalla.
Mitä toi tarkoittaa? Siis net worth on niinku, et mikä sun silleen arvo on, et niinku, tää on niinku se spekulaatio siitä, mitä netissä, kun et sä varmaan ikinä niinku sillä julkisesti sanonut, mut. Mä voin helpottaa teitä, että mähän en omista autoa, mulla ei oo ajokorttia, ei mulla vielä omaa kämppääkään. Ja se on ton sivuston. Joku on keksinyt sen hinnan sinne vaan. Se on ihan todella tota, luotettava lähde. No niin, mitäs vittua mä nyt vastaan? Sulla ei oo nyt oma asunto eikä auto, joten mitä tavallaan ihmisellä silloin voi olla? Tää on tosi random. Ja mua kiinnostaa, että mikä tuolla on niin joku, tiedättekö sitä, 10 000 tuolla sivustolla laitettu. Tää on nyt täysin heitto. Mä heitän satkun. Täysin sama vastaus. 100 kiloa. 350. En mä tiedä, kun mä en tiedä miten toi syntyy toi luku, mutta mä nyt tiedän pitu oman pankkitilini saldon tyyliin. Wow! Enkä mä tarkoita... Wow! No wonder kaupassa ei katsota hintoja, no wonder vit! Eikä, sit mä lasken, että mulla on omaisuutta. My sugar daddy is here. Niko, lähetäänkö syömään? Onhan mulla nyt saatana omaisuutta, tietenkin näppäreitä, vaikka vittu, osakkeita, tiedättekö te, you know. En siis itekään tiedä, mistä luku muodostuu, mut Niko voi vähän avaa meille, koska... 5 000 000! Mä sain ensimmäisen pisteen! 5 000 000 saarinen. Kyllä me tuolla voitais 300 lähteä käymään siellä paljon. Perkele, kun tässä näkyy selkeästi, että kun on reality-tähti, niin kyllä tuottoa on. Kolmen päivän turistimatka avaruuteen. Mut kuka vittu haluaa olla avaruudessa siis 3 päivää? Se maapallo näyttää samalta saatana sen ekan päivän jälkeen kuin 3 päivän jälkeen. Joo, tää on mielenkiintoinen. Mä oon ajatellut, että tätä ei vielä tehdä nykymaailmassa. Mut siis jos mä niinku matkustan avaruuteen, niin en mä vittu päivän takia lähe. Se mä, on totta. Niin, en mä lähes Turkuun päivän takia, niin miksi mä menisin avaruuteen? No se on kyllä totta. Ei kyllä hajuukaan. Siis nää on kyllä ollut nyt tosi randomeita nää. Mä luulin, että täällä arvuutella on niinku jotain, tiedättekö, niinku vitun maitopurkin hinta. No ei, kun se on tylsää niinku. 14 miljoonaa. What the fuck? Nyt vittu kiviä taskuun. 890 000. 380 000. No rauhoittukaa nyt hei. Rauhoitu sinä, vittu, sun stadionin hinta tossa. Ton raketin lähettäminen maksaa pelkästään 50 miljoonaa. Niin pitäähän kulut jonkun korvata. Katsotaan. Näin! Toi on vittu lippis. Mä en uskaltanut laittaa enempää, koska mä ajattelin, että mä skämmätään. Jumalauta, 55 miljoonaa! 55 miljoonaa. Wow! Näitä on siis tehty yksi, ja se tehtiin jotenkin silleen, että joku miljonääri sponssasi sen hyväntekeväisyysmatkana, ja se oli kokeilu niin kuin tulevaisuutta varten. Äijähän liidaa tätä aika vahvasti. Kato, aika hyvä, 4 pistettä. Toi on mun tulevaisuuden ammatti. Mä oon lukenut joskus tämmösen uutisen mun mielestä. Nää on kyllä tämmösiä hämärä juttuja. Nää on hämäriä juttuja, että joku on niinku ihan oikeesti no. Mut sit taas toisaalta joku voi nauraa sille, että saatte rahaa, että teette videoita. No totta kai voi. No se on totta. Se on kyllä totta. Paljon se on? 32. Okei, okay, joo. Oho, 33. Oho, 35. Oh lord. Oh lord. Nyt on tiukka. Yes! Woo! Vittu, sulla on Hannu Hanhen tuuri. Yes! Oh! Jumaa! Ai. 45 000. Mut nyt on pakko sanoa, että nyt kulkee. Mä oon yleensä ihan paska tässä. Suomessa. Silarit. Meneeköhän noissa muuten hinnat silleen parina vai niinku yksi ja yksi? Kuin moni haluaa yhden tissin itselleen? No se kenellä on yksi tissi. No mutta yleensä niinku jos sulla olisi yksi tissi, että sä oot vaikka menettänyt jonkun leikkauksen takia, niin todennäköisesti sä ottaisit silloin niinku toisen. Totta muuten. Totta muuten. Aivan niin, lopeta. Ootpa sä nyt vitun fiksu. No ei, mutta... Kyllä se on varmaan sit halvempi se hinta, mutta mä uskon, että tää on nyt semmonen yleinen, että 2. 6,5 tonnia. Mä laitoin 5 500. Ei oo todellista. 5 000 000. Ai jumankaan. Ei jumalauta, se on nyt sitten tää... Nyt se menee sulle se. Eikö mä veikkaa, että tää on joku 8 000 000 ja se on siinä. Tää on ihan uskomatonta. Siis mitä sä teet? No se heitti 20 euroa, että... Jos, Joona, joo, sä saat vielä yhdenkin äänen, sun niin hei, sun matka päättyy tähän. Jos ääni tulee sulle, tulee uusinta äänestys. Ensimmäinen Koukussa videolta häädetty kilpailija on Joona. Yes! Sinun matkasi päättyy tähän. Tuo kynäsi. Kiitos. Kiitos, iskä. No nyt siellä on se yksi kappale. Vain toinen. Puuttuu se toinen, niin nytpä pitää miettiä, kun mä oon harkinnut tätä leikkausta. Onks sulla oikeesti vai ei, kun mulla on tuplat. Mut eli yksi kives. Onks tää black market shit?
Mä koitan miettiä, että kuinka paljon se silmämuna maksoi silloin. Mulla ei hajuukaan. Mä sanoin, että 18 tonnia. Tän. 120 000. Oh lord, mä menin alakanttiin. 6212 euroa. Niin, sulla on tarkka. Mulla on nyt vitun tarkat hinnat. No, jolleen vähän kalliimmat kivekset, jolleen vähän halvemmat, mut keskivertohinta on. Nyt meni Roopelle. Kyllä mä tän otan. Yes. Tää meni nyt oikein, meni oikeaan suuntaan. Mulla ja Nikolla yhteispisteet, meillä on 3 nyt. Niko, jos sä haluisit päättää joku video, millainen me tehdään 3:sta, millainen se on? Että meidän pitäisi olla 24 tuntia yhdessä. Toi olisi hauska. Jos tää video saa 15 000 tykkäystä, me tehdään video, mikä on 24H Niko Saarisen kanssa. Ja jos sä oot vielä tässä kohtaa videossa mukaan, niin heitä meille ehdottomasti tilaus tähän kanavaan, koska haluamme päästä eteenpäin ja te autatte siinä. Välillä mä en, Jaakko, täysin. Mä toivon, että tää ei oo sun ite keksimä. Hevonen lennätetään johonkin maahan. Se on 30, sen verran maksaa ruuma. Mut kuinka monta kertaa te ootte laittanut ruumaa esimerkiksi erikoisruumaa? Maksaako se jotain ekstra? Joo, mä laitan. Mitä se maksaa? Muistaakseni 60, kun mä heitin golfbagia. Miten vittu sä lennätät hevosen minnekään? Eikö noita ajeta yleensä? Siis oikeesti, millä sä lennätät hevosen? Ei sitä sinne ruumaan voi laittaa. No se on joku semmonen, onhan niitä tavaralennokkikoneita. Semmosia vitun isoja, missä ei oo matkustamoa. Eli siis toisin sanoen sun täytyy vuokrata sellainen kone. Helvetti, kun mulla ei ole minkäännäköistä suhteellisuuden tajuu. Pakko sanoa, että nyt ei oo haju. Mä veikkaan, nyt tulee kyllä vaihtelu jengin. 20K. 520 000. 146 000. No siinä on sitä vaihtelua. Siinä on nyt sitä vaihtelua. On nyt sitä saitte. Mä voin sanoa sen, että yksi teistä on nyt arvannut tismalleen oikein. Tismalleen oikein summan. Katsotaan, kuka se on. Jee, hyvä meidän tiimi! Meillä on 4 pistettä. Mikä te? Jumalautsi! Me ollaan nykyään Team Saarinen. Ja mä liityn siihen. No tää on ihan unfair. Mä vaihan tän kanavan salasana. Vaihan vaan. Me voidaan varmaan alkaa tekemään kahdestaankin YouTubea. Niin. Että onko se niin tärkeä sit siltä sun networkilta? Niin, no ei oo 5 biljoonaa niin. Mun networkilta. Paina peukkuun, jos haluat uuden juontajan tälle kanavalle. Hattu. Se on about noilta seudulta tilattu se 15 euron penispumppu. Toi hattu on samasta kaupasta. Siis toi on, mä oon nähnyt mun mielestä Tigerissa on ollut noita. Toi on Diori syysmallisto. Noita alkaa kyllä kadun liikkuu kohta. Mut onhan toi keksintönä aika nerokas. No ei ole. Mä samaistun tuohon Nikon Tigerin kommenttiin. Tigerista sai ainakin niitä sellaisia propelihattuja. 16,75. 12,99. Tasan 17. Ei! Yli 17, niin napsuu taas kivat pisteet. Yes! Mikä se sai? Niko sai sen sieltä. Me saasin. Ai kun niin te saitte siitä. Loistavaa. Niko, me tullaan. Eli nyt onks nyt enää... Mihin sä haluat, että me tullaan? Ei minnekään, ei tupla bängi, ei pysty tohon touhuun nyt. Eli onks meillä nyt niin, että jos me saadaan vielä yksi piste, niin sitten meillä on tasatilanne? Joo, ja sitten me voitetaan. Onks meillä monta jäljää? 2. Ai jaa! Mut se ratkee siis, että jos te saatte pisteen, niin me ollaan tasatilanteessa. Jos mä saan nyt tän pisteen, mä voitan koko peli. No niin, lähdetään katsoa mahdollinen ja ehkä jopa viimeinen. Niin, eli tää voi olla viimeinen. Tää voi olla viimeinen. Ei hyvä. Ai jumala. Hei! Onks trukit tuttu? Ei. Jungenhen Rich. Tää on semmonen mini-auto, semmonen lelua, leikkiauto, leikkitrukki. Ai, toi olisi paha. No mut näiden hinnat tiedetään. Nyt Roope rakas, mulla ei sit kato mitään hajua, kun mulla ei oo ees ajokorttia. Mitäs sä veikkasit sit? 24 000. 21 060. Yes. Tää on hyvä. Ja mä heitin sit siitä yläkanttiin 48 tonnia. Toi on alle 20K ja me saadaan piste. Ja asiahan menee niin, että... Yes! Me mennään seuraavaan kierrokseen. 28! 68 tonnia! Okei, ei toi näytä semmoselta, mikä näkyy K-Marketin takapihatrukilta. Mut nois pelkästään toi trukki, tiiäks toi nostin kohta, niin noihän on ihan helvetin. Niin siinähän on se joku hydrauliikkatekniikka, joka niin. Maksaa aivan niin se voi olla jo 20 donaa pelkästään. Tasatilanne. No nythän se ratkee. Nyt se ratkee. Tiedättekö sitä, mitä mulla on tommonen himassa? Ei, mut mä oon saanut sen lahjaa. Mut onks toi tempuri? Kyllä se jotain tiedät. Kun mä katon nyt tota kuvaa, niin onks toi niinku vittu puhalletta? Siis mä katoin vähän samaa, että tää on tämmönen niinku pilailupuodin. Niin. Tämmönen niinku Halloween asu. Paljon sä täytit silloin, kun sä saat sen lahjaksi? Vai saaks se joululahjaksi? Mä sain sen 2013 vain PP-talossa. Okei, no niin, alright. Musta tuntuu, että mun tulee nyt sulaminen. Tää meni kaikki meni niin hyvin, kun ei ollut paineita. 55 euros. 65 euroa.
39,90. Nyt ollaan hyvillä lääneillä, kunhan se ei ole tasan 55, koska mulla oli 55 alun. Oli vai? Oli. Jos toi on 55, mua harmittaa. Teillä oli hyvä spekulointi, just että toi muija on photoshopattu tohon ja se näyttää kumiselta ja muuta. On se aika budjettityynä. Ei! Voi olla mahdollista! Team Rannisto, Team Saarinen. Mä otan sen vielä sen ison voiton joskus. Se on kato, kun saa itse päättää pelin säännön. No se on just näin. Mahtava kilpailu. Tää oli ehkä tiukin kuitenkin hintabingoista tähän mennessä. Ja myöskin historiallinen hintabingo siinä mielessä, että tässä tuli 2P1 lopussa. Ja otan Nikotelle haltuun, jos et saa vielä kuunnellut Nikotelle, niin musta tuntuu, että joka ikinen mimmi, varsinkin sen ruudun takaa, on kuunnellut Nikotelle. Niin ollaan äänes viikon päästä. Muista droppaa kanavalle tilaus. Se on moi! Moi moi!